Okei, elikkä seuraavalle checkpointille Skaba. 3, 2, 1. Aja! See ya! Mua naurattaa niin paljon, että mä en pysty kommentoimaan mitään. Mä saattoin just tässä ajaa sillä, että Kaije meni mun autosta läpi. Ei, miksi mä oon karttavalikossa? Mitä vittua? Pitääkö mä jättää uusiksi? Mä pyörätin ympäri. Ei. Huijari! No. Ei, miten mä oon karttavalikossa? Pitääkö mä jättää uusiksi? Mä pyssätin auton tänne jo ja olin valmis pallaamaan takaisin. Joo. No. Ei se mitään. Sä nää oot. 1,5 kilometriä susta määrää suuntaan. Miten vitu sä nää sinne pääsit? Jätkä jossakin vitu vuori. Pikamatkustit. Enkä Vittu, jätkä pikamatkustit. Sen takia ne olit siellä vitun karttavalikossakin. Eikä ollu. Voi vittu. Jos sulla ei oo tästä videomateriaalia todisteet, että oot ajanut sinne perkeleen pisteeseen, niin voi jumalauta. Mulla on. No niin, siinä vaan puuttuu 1,5 sekuntia jostakin välistä. Oi vittu. Tuommoisia konsteja, joo. Ihan mä tosi voittaa. Joo, helppohan se fast travelille vittu häviitä. Ei ollu väesträveli. Kun mä oon jopa suoraan sen pellon pois. Meikäläisen navigaattori vei mut niinku tonne ittäänpäin ihan vituusti. Sitten yhtäkkiä mä rupesin siinä katsoa, että mitä helvettiä, että jätkä on niinku 1,5 kilometriä länteenpäin. Että mitä helvettiä, missä nää meet? Myönnän tappiini, mutta tästä tulee kyllä videotarkistus. Vitu sisää aitoja, perkele. Miten mä pääsen pois? Missä nää oot? Ajanko mä susta ohi? Mitä? Miten sä sinne pääsit? Terve! Jumalauta, että sä lähet. Tai sitten mä. Jos näkyy Skaalinin etupuskeria, niin se on jonkun talon katolla sitten. Jaana met siinä, mäkin tuun. Joo, moi. Tuo virhe saatana arviointi perkele. Huomasin. Ei! Oi jumalauta. Ei se mitään, se oli oikoreitti. Mä pääsin ykköseksi, kun ne jätkät edäs mut sinne pusikkoon. Jätkä raivaa tietä ja meikä tulee perään. Mä oon ihan sekaisin. Poliisiautoja! Oi saatana. Ei vittu, se pääs kakkoseksi taas mini. Ei perkele, mun 4. Not good, not good. Oh yeah! Ensimmäinen kerta kun mä voin. Olisin mä päässyt 3. vaan. Piti kustaa tuolla vielä. Ja se haittaa. Me love you because you love me. Skyline. No niin siinä meni japanilaiseksi perkele. Mitä vittua? Jätkä veti pikku oikoreitit. Mitä? No, missä nää on? Mitä? Jätkä si... Mitä vittu? Siis... Sä jätit niinku 3 checkpointtia käymättä. Toi kosto sitä saatanan törtistä. Siis... Sä et ajanut kaikkia checkpointteja. Vittu... Et sä... Siis miten nää pystyt ajaa maaliin, kun et ajanut checkpointteja? Ai joo, tietenkin. Mulla on videomateriaali.
Mikä Vittu tuo palamujen pujottelu oli hyvä. Du. Niinkö flipperi äänen tuossa alla. Varo, älä No, tuu, ei. Elää tuu eteen. Älä vittu tuu kylkeen. Mitä vittua, mihin nää katosit? Mihin nää katosit, kun nää kaijot mut katolle tonne kanavalle? Sä kiilasit mut kaiteeseen lensit ite siitä. Meillä on videomateriaalia, mistä voidaan tarkistaa tämä kyseinen asia. Ei, mulla on ihan eri video. Näkyy kuin Pac-Man video. Just siinä kohdassa on kyllä näkyy kyllä. Semmonen rupia blurria tulemaan. Mikä tuohon kameraan tuli just tuossa mutkassa? Varmasti tuossa videolla näitä ihan sieltä niinku mulla olisi ummetusta tai jotain. Oh yeah. Mä oon oikoreitillä. Vittu palaa mu. Mä oon oikoreitillä. Palaa mu. Mä oon poikittaa täällä. Onko säkin täällä parkkipaikalla ihan päin vittua menossa? Tuosta palamujen välistä. Vittu, nyt se tuli pois sieltä palamujen välistä. No takaisin. Ei vittu, mä oon palamujen välissä. Mäpä ossuin tuohon ukkoon. Sä jo yle mun perseeseen pahki. Nyt se kuolee. Mä kiilaan sitä. Tuu kaveriksi. Mä sain ihan vituusti energiaa sitä pois. Melkein kuoli. Tapa se. 2 enää. Nyt vittu ohjus. Vittu. Heitä vittu hernekeitto purkilasta jotakin. Mä teen sen. Mä luotan suhun. Jös! Jätkä tönääs vastapallona, niin se osui meikäläiseen justiinsa. Tiimi. High five. Oota, missä se webbikamera? High five. Motherfuckers, yeah.